Tervetuloa Turkispajaan ja hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. Jukka Rintala nyt jatkaa siellä, mutta aloitetaan me täällä Turkispajassa nyt joka tapauksessa. Kello on jo kohta vartti yli kohta. Elikkä hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille ja tosiaan tervetuloa Turkispajaan Turkuun. Olen Miia Ristioja, turkkuri, käsityöläinen. Turkisala yrittäjänä olen ollut 25 vuotta ja turkisalalla reilu 30 vuotta. Ja tässä livessä olisi tarkoitus tehdä turkistupsu ja tehdään se käsin, eli siihen ei tarvita mitään koneita ja laitteita, vaan joka ikinen teistä pystyy sen tekemään. Ja työtapa on ihan sama, tehdään se tupsu sitten keinoturkiksesta tai aidosta turkiksesta. Ja koska me ollaan turkispajassa, niin me tehdään se aidosta turkiksesta. Ja itsenäisyyspäivän kunniaksi ajattelin, että tehdään se nyt sitten sinisestä, Suomen itsenäisyyden kunniaksi, sinisestä supikoirasta, joka on metsästäjän. Muuten kuuluuko tämä teille sinne? Tuli mieleen, kun ei tule mitään kommentteja. Kuuluuko? Kuuluuko ja näkyykö? Huhuu. Kuuluuko? Selvä. Kuuluu. Hyvä juttu. Eli kysyä saa, ja jolle mä ehdin tässä lähetyksen aikaa vastata teidän kysymyksiin, niin mä vastaan niihin joka tapauksessa sitten myöhemmin. Ja kysyä tosiaan saa, ja tämä tallenne jää sitten sinne Kässämessut nettisivuille. Eli tässä on nyt tämmöinen metsästäjän pyytämä supikoira Suomen luonnosta. Se on tietty muokattu ja värjätty. Ja turkispajassa ja yleensä turkkurit käsittelee valmiiksi muokattuja nahkoja. Eli kun metsästäjä ne sitten pyytää, nylkee ja sen jälkeen ne menee muokkaamoon, niin sitten muokatuista nahoista me teemme. Eli nahkaa ensin naulattu, niin kuin siinä perjantaisessa videossa mä naulasin sen yhden nahan. Se oli silloin tämmönen vaaleanpunainen kettu, jonka mä naulasin siinä videossa. Mutta tosiaan nyt tehdään itsenäisyyspäivän kunniaksi tästä sinisestä. Eli otetaan pyöreä malli. Mulla on tässä tämmönen maalarin teippi mallina ja tämän halkasia on 10 senttiä, niin piirretään ihan tähän turkikseen vaan tästä sitten kaava. Tehdään kunnon tupsu, kun kerran on itsenäisyyspäivä, niin mitään pieniä tehdä. Ja tarkoitushan olisi tehdä pipoon tupsu. Eli siinä tuli ympyrä ja sitten se leikataan seuraavaksi. Mä käytän, tai yleensä turkiksen leikkaamisessa käytetään turkisveistä. Mä olen tottunut käyttää tämmöistä veistä, missä teränä käytetään halkastua partakoneen terää. Ja näitä sitten vaihdellaan, kun ne tylsyy. Tylsällä terällä on huono leikata, siitä tulee pelkkää sutta ja loukkaa itsensä. Eli kaikki leikataan, leikataan veitsellä ja se on tärkeää, että tämä karva on tavallaan ilmassa, koska jos sä painat sen niin kuin pöytää vasten, niin silloin sä leikkaat myös nuo karvat poikki. Ja sehän ei ole meidän tarkoitus. Eli tästä ääriviivaa pitkin. Et keinoturkiksessa on se, että silloin täytyy ajatella niitä saumanvaroja. Et siihen täytyy laskea vähäsen, koska kangas niin sanotusti rispaantuu, mutta sitä ongelmaa meillä ei ole turkiksessa. Ja nyt me saatiin tämmöinen.
että tähän tupsun kokoon vaikuttaa aina sen kyseessä olevan karvan pituus ja yhtäläisesti massakkuus, eli miten tuuhea tavallaan se on. Et supikoira ja yleensä pitkäkarvaset on ne, mistä käytetään enemmän näissä tupsuissa, koska näistä saadaan niinku elävän näköisempi. Ja sitten me voidaan seuraavaksi niin vähän kammata tästä nämä takut ja muut pois. Se on helpompi tässä vaiheessa. Eli jos on esimerkiksi koira ja koiralla on niitä kampoja tai muita, niin niitä voi käyttää. Eli tämä on tämmöinen metallikampa, joka on tätä varten niinku olemassa oleva. Niin saadaan noi reunat nätemmän näköiseksi. Sitten harsitaan tämä reuna, eli tehdään sumppu. Käytetään vahvaa lankaa. Mulla on tässä 3/6 on tämän langan. Ja silti mä laitan sen kaksin kerron. Sitten mä laitan siihen ison vahvan solmun. Kun yksin tekee, niin se on parempi, että sitä vetää niin kuin, ei kahdesta päästä, vaan yhdestä. Ja sitten tietty käytetään nahka- tai turkisneulaa. Mä tykkään tietty turkisihmisenä niin tämmöisestä vähän karkastusta nahkaneulasta tai turkisneulasta. Se puree paremmin tämmöiseen turkikseen. Ja sitten se vaikuttaa tietty tähän työskentelyyn sitten taas, että kuinka vahva tämä turkiksen nahkapohja on. Että mitä jäykempi se on, niin sen hankalempaa sun on saada se vedettyä suppuun. Esimerkiksi lampaassa just on se ongelma, että meidän lampureitten lampaan talja voi jäädä niin paksuksi, että se on aika työlässä sit tehdä tässä vaiheessa. Mut nyt meillä on kunnon solmu täällä. Nahkaneula, kunnon lanka ja sitten mä käytän syyrinkiä. Toiset käyttää sormustinta. Se on ihan mihin on tottunut. Ja sitten vaan aloitetaan tästä näin harsimaan tämmöisiä etupistoja. Näettekö te siellä mitä mä teen? Eli tässähän on se ongelma sitten, että täältä tulee näitä karvoja välillä läpi. Et sit kun tehdään keinoturkiksesta, niin sitten ei voi välttämättä näin reunaan näitä pistoja laittaa, koska se kangas tosiaan voi rispaantua sitten. Se riippuu siitä keinoturkiksesta. Hannele sanoi, että ei pysty, sori. Jaha, mä en tiedä mitä hän tarkoittaa. Eli tarkoittaako hän, että ei pysty tekemään. Tämä supikoira on ihan meidän luonnosta, tuolta metsästäjän pyydystämä. Eli turkiseläimiä on erittäin paljon meidän luonnossa. Et kaikki ei suinkaan ole niin sanotusti tarhattuja eläimiä. Jos nyt ajattelee kaikki lampaat ja muut, niin nehän on tavallaan tuon ruokateollisuuden sivutuotteita, mitä tulee. Niin musta se on hyvä, että niitä käytetään myös hyödyksi, eikä niitä sitten niitä nahkoja ja taljoja laiteta mihinkään kompostiin tai poltettavaksi. Ja sitten jos ajattelee lampaan, kun me syödään sitä lammasta muuta, niin siitähän tehdään sitten, kaltataan karvat pois ja tehdään sitten sitä lampaan nappaa ja mokkaa, mitä myös käytetään vaateteollisuudessa ja laukuissa ja kengissä ja kaikkialla muuallakin. Et kaikki käytetään hyödyksi. Sitten kun ollaan saatu tämä etupistoilla ympäri laitettu näin,
Nyt meni lanka poikki. Tää on yleensä tää, että juottaa vähän isompi neula tuohon, niin saa sen laitettua tonne uudestaan. Ja sitten vedetään suppuun. Ja jotta se sitten pysyisi pyöreänä, niin laitetaan sinne jotakin pehmuketta. Eli mulle jää, kun mä teen hommia, niin mulle jää tämmöistä villavatiinin silppua. Sitten jos on jotain vanua ja muuta vastaavaa, niin sen voi sitten laittaa fylliksi tonne sisälle. Et tässäkin tämä, kun tämä on luonnon supi, niin tässä on tämä nahkapohja vähän jäykkä. Et tässä saa käyttää voimaa, mutta ei saa käyttää sitä liikaa, ettei lanka mene poikki ja sitten aloitetaan alusta. Ja sitten tämän jälkeen sit pitää ommella sitten toi suppuun sitten. Mulla on nyt nahkaneula sen verran, mun täytyy ommella yksi lanka kerrallaan. Mä en saa niitä molempia siihen, kun se meni poikki toi. Eli sitten täältä näin ommellaan sitten tämä loppuosa suppuun. Ja sitten yritetään, ettei ne karvat menisi sinne. Et nykyään on paljon myös näitä Suomessa näitä kanifarmareita vai tarhureita, siis mitkä siis tuottaa niin sanotusti kaninlihaa ruokateollisuudelle. Niin siitähän käytetään ja sitten se kanin nahat hyödyksi. Niin kanikin on esimerkiksi pehmeämpää nahkaa, että kanista saa ja tehtyä ihan kivan näköisiä tupsuja. Ja muutenkin suosittelen, että käsityöihmiset kokeilisi tätä turkista, mitä sitä on työstää. Tänä päivänä kirpparit ja kierrätyskeskukset on täynnä vanhoja turkkeja ja turkishattuja ja muita, eli sieltä saa ihan kohtuuhinnalla materiaalia, mitä voi sitten huoletta opetella siitä tekemään kaiken näköistä pientä turkisjuttua, mitä pystyy käsin sitten tekemään. Noin, ja otetaan toi toinen lanka ja käydään sen kanssa ja läpi tuolla, niin saadaan se pysymään sitten se. Sormivoimia tämä vaatii vähän, ettei tämä ihan sitten, jolle ei ole sormivoimia, niin sitten sille se ei oikein onnistu. Noin. Ja sitten tähän jää nämä kaksi langan päätä, niin tällä sitten kiinnitetään se siihen pipoon sitten. Ja sitten voidaan vähän kammata näitä karvoja täältä. Noi, mitä sanotte? Kelpaisiko tämä pipon tupsuksi? Ja
tosiaan niille, ketkä ovat nyt tulleet mukaan, niin hyvää itsenäisyyspäivää teillekin. Ja nyt tehdään turkispajassa sitten vielä toinen tupsu itsenäisyyspäivän kunniaksi. Nyt tehtiin sininen, niin tehdään seuraavaksi sitten valkoinen. Ja minä olen Miia Ristioja, täällä näin, turkkuri Turusta, turkispajasta, käsityöläinen ja turkisalan yrittäjä olen ollut viimeiset 25 vuotta ja turkisalalla yli 30 vuotta. Ja sit kun me piirretään valkoiseen karvaan, niin ei käytetäkään sitä mustekynää enää, kun käytetään hopeekynää, niin ei sit näy sieltä sit se musta tai mustekynän sininen ikävä jälki. Elikkä tässä mä käytän nyt mallina maalarin teippiä. Tän halkasia on 10 senttiä. Elikkä jokainen saa itse sit määrätä, minkä kokoisen tupsun tekee. Ja sitten leikataan turkisveitsellä. Ja tää mun turkisveitsi on tämmönen, elikkä tähän sit vaihdetaan, kun terä menee tylsäksi, niin tämmönen puolitettu partakoneen terä. Ja veitsi on sen takia, että me leikataan vaan toi nahkapohja, että saksilla jos leikataan, niin sitten on karvat poikki ja se meni sitten piloille. Elikkä te voitte käyttää jotain kirurgiveistä tai sitten niitä partakoneen teriä, teillä on varmaan sellaisia kokonaisia, sekään ei haittaa. Sitten olette vaan varovaisia, että te leikkaa itseänne. Ja sitten toiset voi käyttää, vaikka mattopuukko yleensä löytyy, niin se on nyt pääasia, että sitten kun leikataan, niin pidetään se karva niin sanotusti ilmassa, että leikataan vaan sitä nahkapohjaa. Laitaks mä näin, niin nahkapohjaa leikataan tästä näin, niin sitten ne karvat ei mene poikki. Ja sitten kun meillä ei ole mitään saumavaroja, niin me leikataan just sen mallinen, mitä on. Että sit jos sä teet sen keinoturkiksesta, niin sun pitää vähän jättää siihen sitten saumavaraa, tai saumaa tähän ulkopuolelle, koska kangas taas rispautuu. Tää on nyt tämmösen White Foxin peräpää, eli tää on aika tämmöstä tumpulaa, eli tiheetä ja muuta. Tästä ei välttämättä niin hirveän nätti tuu, mutta mulla ei nyt ollut muuta valkoista kettua jäljellä kuin tämä. Ja sitten voidaan vähän kammata näitä tumpuloita tästä reunasta pois, että se kaartuu nätemmin. Tää on ihan tämmönen metalliharja. Tää on vähän ikävä käsille, mutta karvalle erinomainen. Mutta ei lemmikille. Noi. Ja sitten tähän me tarvittaisiin kyllä vähän vaaleampaa lankaa. Mä nyt laitan tätä mustaa tästä, kun mä sain senkin äsken poikki. Elikkä nahkaneula, niin se menee paremmin. Kyllä tavallisella neulallakin saa tehdä, mutta nahkaneula menee. Ja mä laitan kaksinkertaisen langan ja sit laitetaan kunnon iso tupsu päähän, jos on toinenkin tupsu tai solmu. Jos on kaveri tekemässä, niin silloinhan pystyy molemmista vetämään, mutta kun yksin tekee, niin silloin ei pysty vetämään molemmista päistä. Ja sitten aloitetaan taas. Mä aloitan ulkopuolelta, niin sitten sen saa paremmin vedettyä. Eli sitten taas harsitaan etupistoja, tämä reuna. Reuna täyte. Onkos missä värjäys on tehty? No toi sininen tää, niin tää on silloin kun Modifier oli vielä pystyssä tuolla Panttilassa, niin tää on siellä tää villisupi muokattu ja värjätty. Eli mä en oikeastaan tiedä, että tänä päivänä ei meillä mahtaa Suomessa olla kovin paljon, että noi lampurit enemmän tietää, missä ne niitä lampaitansa muokkauttaa, mutta mun käsittääkseni meillä ei ole oikein tämmöistä enää, missä näitä meidän niin kuin turkkureitten nahkoja. Et
ensimmäiset sit löytyy tuolta Baltian maasta ja sitten pitää mennä tuonne Eurooppaan sit jo syvemmälle. No niin, kiitos vaan. Kyllä täällä on oikeanlainen turkisveitsi. Kyllä turkkurilla täytyy olla kunnon välineet, ei muuten tuu. Se on oikeastaan yksi sama, mitä tehdään, niin joka asialla on aina omat työvälineet ja silloin se työ sujuu paremmin. Tässä muuta te olette kommentoinut. Joo, toi sininen oli villisuppi, kyllä. Se oli ihan metsästäjän, että se ei ollut mikään tarhattu. Supikoira on niinku tää villi juttu. Ja sit kun puhutaan näistä tarhatuista, niin sen kauppanimi on Finrakuun. Elikkä suomennettuna Suomen supi, nämä mitkä ovat niinku tarhattuja. Et silloin kun puhutaan supikoirasta, niin se tarkoittaa silloin niitä itärajan takaa tulleita, nykyään tämän haittaeläimen statuksen saanut eläin, eli supikoira. Ja sehän just kun se ei kuulu niin kuin luonnollisesti tai meidän omaan eläimistöön, niin niillä ei ole silloin niitä niin sanottuja luonnollisia vihollisia sitten taas täällä, niin sen takia ne pääsee sitten tavallaan niskan päälle meidän luonnossa. Noin. Ja sitten vedetään taas suppuun ja laitetaan vähän fylliä sisälle. Eli siihen mä käytän näitä, kun mulla jää tämmösiä kintaista, jää tämmöistä lämmintä vuoria tai villavatinia jää noista, kun turkkeihin laitetaan ja kauluksen pehmeen, niin saadaan kaikki tämmöiset hyötykäyttöön. Ja tosiaan meillähän on paljon näitä luonnossa eläviä. Et yhdessä vaiheessa oli piisameita. Piisamiturkki oli kova sana. Et mä veikkaan, että nämä villiturkikset on tulossa takas taas pikkuhiljaa, kun tämä tarhaus on vähän tämmöinen negatiivinen asia. Ja tosiaan sitten tämä, jos puhutaan näistä teidän tuntemista krimiturkeista, niin sehän on karakun lammas. Ja sehän tulee sitten siitä, kun kerran me syödään sitä lampaan lihaa ja karitsanpaistia ja kaikkea muuta, niin se jää niinku siitä sitten sivutuotteeksi. Ja siitä tehdään sekä turkista että sitten nahkaa. No niin, tässä mä sain tuommoinen toinen lanka tuo. No, edetään ne noin sitten. Eli tässä on nyt sitten, tämä on tuolta ketun kumfi, eli peräosaa, niin tässä on niin paksu tämä turkisosa sitten taas. Mutta. Ja sitten täältä ommellaan taas piukasti kiinni. Löytäisi vaan sen reunan tuolta. Karvat pois edestä, että näkee jotakin. Sitten välillä tuntuu, että voi laittaa fylliä vähän liikaa, niin sitten otetaan vähän pois, niin saadaan paremmin. Siis sehän on vaan tärkeää, että se pysyy niinku muodossa, ettei se mene littuun. Mutta ei se sitten taas tarvitse olla semmoinen kova, että se on niinku joku jäinen lumipallo. Se ei ole tarkoitus. Vaan se tarkoitus on se, että se pysyy siinä nätissä mallissansa. Ja tosiaan sitten käytte siellä kirppareilla tai kierrätyskeskuksissa, niin siellä vaikka jotain pitkäkarvasta, jos löydätte, niin sieltä hankkimassa materiaalia, sit saatte vaikka koko suvulle tehtyä tupsut johonkin pipoihin tai muualle.
Tai sitten näitä käytetään myös niitä avaimen perissä. Ja, eli tähän reunaan voi sitten, tai sitten tehdä tonne reijän ja sieltä laittaa läpi niin jonkun nahkalenkin. Ja sitten siihen tämmöinen koukku tai joku muu sit siihen lenkkiin, niin sitten saa avaimen perän tai koristeen johonkin laukkuun. Tai sitten jos tekee pienempiä tupsuja, niin voi koristella vaikka kaulahuivin pään. Ja et minkistä tulee tietty minkkejäkin, on ihan luonnon minkkejä, että kaikki minkit ei ole tarhattuja. Et meillähän on luonnossa oikeastaan kaikkia näitä. Kaikkia, tämmöistä valkoista kettua ei tiettykään ole, mutta meillä on punakettu, on meidän ihan normaali kettu luonnossa. Ja supikoira on siellä ja näätä ja piisami, majava, oravaa ei varmaan enää pyydystetä, niin kuin ennen vanha oli oravan nahka, kävi rahasta ihan. Mutta niin kuin ne näette, että nytkin tämäkin on tehty mustalla langalla, niin ei sitä mustaa tuolta mistään näy. Et kun sen ompelee tonne suppuun ja laittaa, niin ei se sieltä mihinkään näy. Tässä on nyt vähän lyhkäisempi lanka, että tähän kannattaa sit laittaa niin kuin oma lanka, sit millä sen ompelee sitten pipoon. Ja musta se kannattaa ommella aika niin kuin kunnolla siihen pipoon, että se pysyy sit siinä kunnolla, ettei se lähde. Ja tosiaan sitten taas kammataan vähän karvat tuolta esiin. Niin. Noin. Nyt meillä olisi sitten itsenäisyyspäivä kunniaksi valkoinen ja sininen tupsu. Ja tässä näette sitten just, että tässä supikoirassa, kun tässä on nämä pitkät peitinkarvat, niin se on huomattavasti elävemmän näköinen. Ja nämä peitinkarvan päät on luonnollisesti tuommoiset mustat, kun supikoirassa on. Ja tässä on tämmöinen kettu, joka on sitten taas tasaisempi tämmöinen kettu, että tässä ei ole niitä pitkiä peitinkarvoja, vaan tämä on enemmän tämmöinen sinikettumainen tämä tupsu. Nyt mä tästä näin. Mutta toimiko tämä ohje villisupin turkikseen? No nythän me tehtiin, tämä on villisupissa. Ja niitähän tuossa roikkuu ja lisää tulee koko ajan. Kyllä. Ei tämä nyt ole mistään karvasta kiinni. Tätä voi tehdä myös keinoturkikseen. Keinoturkishan on siinä mielessä hyvä, että se on pakkatavaraa. Että sehän on niin kuin samanlaista se kangas joka suuntaan. Et jos mä nyt otan tästä teille tämmöisen ketun tästä näytän, niin meidän joka ikinen eläin on omanlaisensa. Eli tässä nyt on, tää on tämmöinen sinihopekettu, joka on värjätty. Niin tässähän on krotsi, eli keskiselkä on, siinä on matalempi karva ja sitten on ristinkohta. Eli etukäpäleiden kohta. Sitten taas täällä niskassa on pitemmät karvat tässä sivussa. Ja sitten vatsakarvat on taas tämmöiset. Että se riippuu ihan mistä kohtaa tehdään, millainen tupsu tulee ja minkä kokoinen se on, että saadaan siitä sitten tulemaan tietyn kokoinen. Langasta. No tää on polyfil. Tää on 3/6 ja mä tein tätä kaksinkertaisena, kun mulla on vähän semmonen ongelma, että mä kiskon niin kovin, että mä saan kaikki langat poikki. Ja sit se on ongelma näissä nahkaneuloissa, että toi, niin kuin tossa ensimmäisessä tupsussa kävi, eli toi neulan silmä, niin se on välillä niin terävä, että se katkaisee sen langan, kun jos vetää niin kuin sen kanssa, että pitäisi vetää siitä langasta, eikä sitten niin paljon tähän. Ja sitten muistakaa, että syyrinki tai sitten sormustin auttaa
auttaa yleensäkin näissä nahkahommissa. Et se riippuu mitä käyttää. Et näitä on kaiken näköisiä erinäköisiä olemassa. Et tässäkin on tämmöinen vaihtoehto, joka tulee tuossa noin. Et toiset painaa tuolla, niin kuin sormustimella, mä painan sormen syrjällä. Se on ihan tottumuskysymys, millaista käyttää. Noin. Oletko tehnyt turkistyynyjä? Olen. Olen tehnyt ja mä teen paljon, koska mä oon turkkuri ja muuta, niin mä teen paljon asiakkaiden vanhoista turkeista. Esimerkiksi muodistetaan niitä tai tehdään ihan, että ne ei halua käyttää niitä takkina. Tai sitten jos turkki on tullut jo sen verran se nahkapohja huonoksi, ettei se kestä niin sanotusti takkikäyttöön, niin sitten siitä tehdään esimerkiksi tyyny. Sitten siitä voidaan tehdä tuolinpäällinen istuinalusta. Kaikkea tämmöistä. Mutta mä toivotan teille hyvää itsenäisyyspäivää ja mulla on nyt loppupäiväksi päivän mukaiset tupsut olemassa. Kiitos kaikille ja mä käyn vastaamassa teidän kysymyksiin tuolla ja vastaan joka ikiseen, kun on jotain kysymys. Niin sanoit, että tekoturkis rispaantuu. Miten se pitää olla? No siihen täytyy jättää, siihen reunaan täytyy jättää, niin kuin, eli kun se harsii niillä etupistoilla, niin ei voi niin reunasta harsia. Tietysti se riippuu siitä tekoturkiksesta. Niitä on myös erilaisia. Et jos se on hyvin tiivis, ettei se ole harva, niin silloin se ei rispaannu. Et siihen näkee sitten, kun siihen laittaa siihen reunaan niitä pistoja, että miten se käy. Et nahka ei rispaannu. No niin, hyvää itsenäisyyspäivää teille ja tervetuloa vaikka Turkispajaa Facebookiin kyselee tai lähettää verkkosivujen kautta kysymyksiä. Turkkuri on sitä varten, että se palvelee asiakkaita ja toteuttaa asiakkaiden unelmia. Kiitos. Hei hei.